Teurastaja tässä, terve. Nyt olisi sitten toisen boksin vuoro. Meidän taloudessahan on kaksi frisbeegolfaa ja niin kuin hyvin tiedätte, niin tarvii olla myös kaksi boksia. Tämä boksi on sitten ihan omilla rahoilla tilattu ja lähdetään saman tien unboxaamaan. Jos et ole vielä katsonut sitä ensimmäistä videota, niin käy toki katsomassa se. Siellä on video descriptionissa linkki siihen ensimmäisen boksin unboxaukseen. Ja näin, teipit auki. Ja veitsi tuonne syrjään, jotta ei tule vahinkoa. Ja tehdään taas samalla tavalla, että laitetaan mikki tuohon lähemmäs ja avathan tämän boksi niin, että ette te, ettekä minä näe sen sisältöä ennenaikaisesti. Ja täällähän on päällimmäisenä Discmania karkkia ja Discmania Stratosphere tarra. Tämä on joka boksissa ja lisäksi joka boksista löytyvä Stratosphere pinssi. Ja sitten täällä on lisäksi tämmönen tervetuliaiskirje. En ole tätä lukemaan, olen lukenut sen ja kääntänyt suomeksi jo siinä ensimmäisellä videolla. Jos haluat tietää tämän kirjeen sisällön, niin sieltä voit sen sitten lukea. Ja lisäksi täällä on tämmönen Collector's Guide, josta näkee, että minkälaisia kiekkoja täällä boksissa mahdollisesti on ja minkä verran on missäkin boksissa tai kuinka harvinaisia ne on just ne kiekot, mitä itselle saat. Lisäksi mitä tuossa Collector Guidessa on lueteltu, niin sen lisäksi siellä on aina 1-2 kiekkoa tämmöisiä X-Out-kiekkoja, jotka voi olla jotain ihan muuta kuin mitä tuossa luettelossa on lueteltu. Ja ensimmäisen kiekon pariin. Se on tämmöinen leveärimmisempi kiekko selvästi. Driveri, olisiko eka paketista tuli tämä Enigma, niin olisiko tämäkin Enigma sitten? Ei, vaan täältä tuli DD3. Tuplastämpätty. Hienosti tuo tuplastämppi on tuolla symmetrisesti, että toinen stämppi on toisella puolella ja toinen on just toisinpäin. Ja tämä on Ruotsissa valmistettua muovia ja tätä Italian Blend S-linea, korjaan C-linea. Ja DD3, kaikki tietää DD3, tämä on sitä itteensä. Ja tuplastämppi harvinaisempi siinä mielessä. Noita ei liene ihan niin paljon liikkeellä näitä DD3 tuplastämpillä. Ja tämäkin on aika suhkot uutta muovia vielä DD3, tuo C-line muovi, tämä ruotsalainen, Ruotsissa valmistettu Italian Blend muovi. Sitten seuraava kiekko tuntuisi olevan, tämä minä väitän, että tämä on lähestymiskiekko, olisiko taktikki? Ei, vaan tämä on tämä Taylor. Elikkä uusi molde Discmanialta. Taylor, eli vaatturi tai räätäli, vai mikä tämä nyt on suomeksi. Eli tämmöinen nelosnopeuksinen, 4401 nopeuksinen kiekko, jossa joka on tämmöinen hidas midari tai nopea putteri. En tiedä kumpaan kategoriaan tämä tarkalleen ottaen kuuluu, mutta tämmöinen matalampi saa tosi hyvän otteen ainakin meikäläisen lyhkäisillä sormilla tästä. Ja varmasti mielenkiintoinen ja hyvä kiekko heittää. Semmoinen vakaa heitto putteri tai lähestymiskiekko, sanothan näin. Ehkä noita nelosnopeuksia monesti puhutaan, että ne on niitä approach-kiekkoja. Sitten seuraava kiekko, eli tämä oli sitä Active Premium Linea, jos joku ei tiedä. Ja Kiinassa valmistettua muovia sitten se. Sitten seuraava kiekko on taas tämmöinen kapearimminen. Tuota arvelin heti, että se voisi olla taktikki. Tämä seuraava on jopa kapea ja rimmisempi minun mielestä. Ja olisiko tämä sitten sitä taktikkia? Kyllä. Elikkä Extra Soft Exo Vapor Tactic. Ja tämä on rehellisesti ainakin approach-kiekko. Eli tämmöinen vakaa heittoputteri 4203 luvuilla. Elikkä tässä ei ole niin paljon liitoa, mutta on reilusti feidiä, eli kolmosen feidi. Ja tämä muovi, oho. Tämäpä onkin oikeasti tämä on extra softia.
Viime vuonna tuli Mysteeripaketeista muun muassa Extra Soft Logicia, joka miellytti tosi paljon teurastajaa. Ja se oli Exomovilla, Extra Soft Exo Logic. Ja se itse asiassa ne Logicit jäi teurastajalle puttiputteriksi 2022 kaudelle. Ja niitä hommasin muutaman lisääkin, koska niitä oli hyvin saatavilla, kun niitä tuli näistä Mysteeribokseista. Ja vielä tänä päivänäkin ne toimii teurastajan puttiputterina. Mutta tämä on mielenkiintoinen, tämä taktikki. Tämähän on vähän syvempi kiekko. Ja sen takia, ehkä sen takia just niin se teurastajalla ei ole tämmöistä ylivakaata lähestymiskiekkoa ollut jos päkissä. Mutta tästähän voisi olla johonkin. En tiedä, että taktikkihetkiä varmaan tykkää tästä. Ja tästä pehmeydestä talvella varmastikin tosi hyvä, koska on pehmeä. Ja jos tykkää muutenkin pehmeistä muovista, niin tässä sitä nyt sitten on. Ja tämä on tosiaan, täällä on Stämmissä 2022 Special Edition sitten. Huikeita kiekkoja tähän on se tullut DD3 ja sitten toi Taylor, joka on ymmärtääkseni tai luultavasti kaikissa näissä loadissa. Ja Extra Soft Exo Vapor Tactic. Huhhuh. Sitten edelleen pysytään tuossa ainakin midari-kategoriassa. Tämä seuraava kiekko ei ole leveärimminen. Ja täältä nousee pinkki MD3 tuplastämpillä. Elikkä perus MD3 ruottalaista, Ruotsissa valmistettua Italian Blend muovia. On pöytäflätti. Ja tuplastämpit laitettu kivasti tuolla. Jälleen kerran symmetrisesti. Ehkä itse tykkäsin vielä enemmän tästä, että ne oli otettu näin niin vastakkain näin päin, kuin että ne oli tällä vierekkäin. Se on varmaan makuasia. Tässä on vähän niin kuin naurava naama näin päin. Ja tässä on sitten näin. Onhan on vielä järjestyksen tuo. MD3 on vakaa midari ja 5501 on nämä liitoarvot keikossa tai lentoarvot. Ja tämä on tosiaan C-line muovia, eli premium muovia. Sitten tulee leveärimmistä seuraavaksi. Täällä oli nyt se DD3 jo. Eka paketissa oli Enigma ja epäilisin, että tämäkin voisi olla sitten Enigma. Ei, tämä on kiinalainen kiekko. Active Glow Premium Majesty. Ja täällä on sitten tuommoinen valtikka laitettu tuohon stampiksi. Eli tämmöistä vähän niin kuin pelikorttiteemaa, sanoisin näin. Ja ihan umpipöytä, flätti. Tämä on leveäriminen keikko, 13 nopeus, 5 liito, -2 vakaus ja 2 feili. Näin. Varmasti on hyvä keikko kaikille amatööreille ja aloitteleville. Ja miksei sitten pro-pelaajille vaikka myötätuulikiekoksi. On varmasti alivakkaa ja itselle tämä rimmin leveys 13 on himpun verran ehkä liian jo leveä. Mutta varmaan jos on isompi käsi, niin siihen sopii hyvin. Plus, että jos tykkää heittää kämmentä, niin varmasti sopii siihenkin erinomaisesti. Sitten jatketaan matkaa. Nyt on taas kapearimminen kiekko vuorossa. Olisiko tämä sitten P2? Siinä ekassa boksissa oli nimittäin Skycard 4, jossa oli misprintti. Ei, vaan täältä tulee linkki. Hard Exo-linkki. Ja vihreä väri tuollaisella sinisellä stämpillä. Eli kovaa muovia oleva Exo Hard linkki. Tämä on varmasti kaikille Discmania heittäneille ja heittäville tuttu kiekko kaiken kaikkiaan. Ja ymmärtääkseni myös tuolla Hard muovilla on ollut saatavilla jo myös kaupoissa. Sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6 kiekkoa on tullut. Se me tiedetään, että siellä on myös mukana se DD1 siellä laatikon pohjimmaisena. Sitä me ei tiedä, että millä väriyhdistelmällä se on. Jatketaanpa seuraava kiekko. On taas tuntuu, että olisi midari. En lähde tästä enempää arvaamaan, mutta midari kuitenkin. Ja on upea. Tämmöisellä Discmanian Wings-stämpillä. Ja tämä on MD1 takuulla. Kyllä, MD1 Made in Sweden. Reinvent your game. Ja tässä on hienot tämmöiset svirlyt. Ja tästä kiekosta on hyvä huomioida se, että tämä nyt on tällä uudella S-line muovilla sitten.
näin sanoisin. Varsin kuulette, jos kuulette mikrofonin, niin on tämmöistä nahkeata, hyvin pitävää muovia. Miellyttävän tuntunen tämmöinen pehmeys löytyy tästä. Ei ole liian pehmeä missään nimessä, vaan semmoinen sopiva, että siitä saa hyvän otteen ja se ei tunnu liian lerpulta missään nimessä kädessä. Onko tässä minkä värinen stämppi? Tässä on tommonen rainbow-pohjainen stämppi, vähän tommoista kimaalletta laitettu. Näin. Mahtava, mahtava oli saada tämä kiekko. Näitä ei varmaan ihan joka boksissa kuitenkaan ole, että jos katsoo sitä rarityä, niin se on vähän harvinaisempi näissä bokseissa. Sitten tämä on väylädriveri, tämä seuraava. Voisi olla vaikka FD. Lähdetäänpä kattoon. Jep. Tämä on... Stampin perusteella ei voi sanoa, mikä tämä on. Mutta tässä lukee Color C-Line FD. Ja lisäksi tuossa alussa lukee jotain muuta, josta en niin tarkkaan saa selvää. MB. Eli Mystery Box ja 22. Siinä välissä mahtaa olla myös kirjain 2V tai jotain. En ole siitä 100% varma, mutta Mystery Box 22 Color C-Line FD, kyllä. Ei ole PD. Täällä pohjassa on täällä stämpätty. Täällä lukee FD, eli tämä on Color Glow FD. Wautsi, wow. Ja on muuten aika flätti. Tämä voisi olla FD-ksi. Ainakin ennen oli aina nuo Color Glowt vähän vakkaampia kuin tavalliset C-lainit, niin saa nähdä, olisiko tämä hivenen vakkaampi. Tämä profiili kyllä itsellä miellyttää kovasti silmää. Ei ole mitään kuvukas, vaan tuommoinen flätti. Muistuttaa enemmän kakkosrannin FD-tä ehdottomasti. Ja istuu tosi hyvin käteen. Tämä muovi on ehkä vähän pehmeämpää kuin tämmöinen perus C-laini. No en tiedä. On tässäkin yllättävän pehmeä. Nämä keikot on toki lämpimiä, että ne on ollut täällä sisätiloissa. Aika samantuntoista. Monesti on nämä glow-keikot pikkusen pehmeämpiä ollut, mitä perus C-lainit tai vastaavat. Riippumatta valmistajasta. Upea, upea kiekko. Sitten, oliko tässä vielä jäljellä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kiekko. Voin katsoa jo tuonne, ettei ole pohjalla muuta. Ja nyt onhan tämä niin sanottu salakansi täältä auki. Päästään kurkkaamaan, että minkälainen DD1 sieltä tulee. Ne värit lähinnä kiinnostaa. Erityisesti olisin toivonut semmoista väriä, missä on ei ole se valkoinen pääväri, vaan joku muu pääväri, on se sitten oranssi tai pinkki tai joku vastaava. Katsotaan, minkä värinen täältä tulee. Ja täältähän tulee nimenomaan tämmönen, tämä on tämmönen pinkihtävä väri. Sanokaa, mitä sanotte, ei tämä täysin pinkki ole, mutta siihen suuntaan. Ja musta muutoin tämä kiekko, todella upea. Ja tämähän on sitä Horizon-muovia, eli horisontti näin suomeksi. Ja muilla valmistajilla on vastaavaa. Joku sanoo, että niillä on Halo-muovi, jossa on tämmöinen rimmi. Jollakin on Orbitti. Ja Discmanillä on tämä Horizon. Eli horisontti. Voimme suomentaa sen varmastikin. Mahtavaa. Nyt tuli semmoinen, mistä haaveilin ja mikä sen upeampi. DD1 on varmastikin, tai on kapearimmisempi kuin DD3, tässä on 11 nopeus ja liitoarvot muuten, tai lentoarvot hyvin lähellä DD3, eli tätä on sanottu, että tämä on niin kuin DD3:n pikkusisar, ja sitä tämä varmasti onkin. Jos ei tarvitse heittää ihan niin pitkälle, niin voi heittää sitten DD1, ja myös tässä on kapeampi rimmi, niin se sopii ehkä paremmin sitten lyhytsormisille ja kämmenelle, että tämä sopii tietenkin kaikille. Tämmöinen boksi oli tämä toinen boksi ja nyt se on tyhjä.
Ja nyt on aika kiittää sinua, kun katsoit tämänkin videon. Ja ei muuta kuin hyviä heittoja sulle. Se on moro.